I'm usually not a fan of XL levels in general, but this one is actually pretty good. This one is not harming my nerves at all. This is pretty chill one. Breathing you in when I want you out, finding our truth in a hope of doubt.
quiet drama. Wearing your heart like a stolen dream, opening skies with your broken keys. No one can blind us anymore. You run where lights won't chase us, hide where love can't save us. I will never let you go. You run where lights won't chase us, hide where love can't save us. I will never let you go. Bro, this level is so weird, but I kinda like it though. It's really odd. GG's. No kyllä, siis ei se ehkä masenna tehdä niitä tehtäviä, vaan se vituttaa, koska on perseestä. Mä en oo se, joka Pauli auttaa. Mä en ihan kokonaan sitä. Ei. No ei, koska se sen kone ei toi. Vai niin. Ilman parkkeessa. Mä en tiedä, että mä jätän tää ääniraidan tähän, tää on niin paljon hyvää hämmennystä. Ei oo kamera itseasiassa päällä. Vittu, toi kuuluu miten kovaa. Niin paitsi kun siellä kuuluu joku. We'll be right back.
No.